No, se on taas Mercedes hajalampa yllätys. Tosiaan oltiin tuossa viikonloppuna velipojalla Simossa käymässä ja menomatkalla jo, sinne on tästä joku 160 kilsaa, niin menomatkalla jo rupes pikkusen vähän niinku kaasuhirtteleen pohjat ja kierrokset leijaille ja mä heti, että jaha, siellä on varmaan syöttöpumpusta syöttöruuvi auki tai se lukitusmutteri mikä siinä tulee, kun mä sitä ei saanut kunnolla kirrattua silloin kun mä säätin sitä jälkeenpäin tosta, en mä osaa selittää sitä, mutta sitä ei saanut kuitenkaan kirrattua kunnolla ilman, että käyttää tuo koko takakannen irti siitä ja se rupesi siinä matkalla jo oikuttelee ja paluumatkalla sitten niin piti säätää vauhti auaimella, eli tuolla sammutin kalavalla virrat päällä se kiihtyi koko ajan ja virrat pois päältä niin se hölläs vauhti. Osaako tuota selittää paremmin? No eipä oikeastaan. Mutta se tosiaan kasvoi se syöttö jo niin isoksi, että siinä oli niin oikeastikin jo vetua päällä melko reippaasti ja vitosvaihteella. Mä ajoin silloin, että mä virrat päällä kiihytin aina johonkin 120 ja sitten sammutin virrat ja hölläsin johonkin 80 ja sitten taas virrat päälle. Niin mahtavaa tehdä sillä kun takana tulee autoja ja se on aina kun 80 vauhdista laittaa kaasua tällä kunnolla eli virrat päälle niin hirviä savupilvi takana, niin kylläkään ne kahtoo mitä helvettiä tuo tekee, mutta niin ja sitten olihan tässä, katsottiin sillä velipojalla, niin tämä laturiremta apulaten hiina, niin melko hirviässä kunnossa. Tuo nyt ei ole edes pahaa tuosta vielä, mutta että tuostakin se on kääntynyt jotenkin. No se ei pitkä ikuinen oo. Mulla nyt ei uutta remmiä siinä kylläkään oo, mutta tää huomenna hakia. Sehän nyt ei oo monen minuutin homma vaihtaa siihen. Kokkailepa arvaseeko se käänti. Mä en tiedä, onko se heti kun sillä käynti kylmänäkin, niin arvaseeko se täysille kaasulle. Vähän jänskettää, mutta passaa antaa pelolle valtaa. Vaikka eihän tämä edes lähde käyntiin. Joo, eli on se täysillä kaasulla koko ajan. Oi perse. Mitäköhän mun jollakin saatana rukilla työntää tämän sisällä? No, kokeillaanpa ajaa tämä nyt tällä lailla tuonne sisälle. Ei ihan millään rupia jotakin rukkia virittelee. Oi perkele. Tarttikin pyörii jo tyhjiä. Oi vittu. Tämä se on sitä Mersu-omistajan arki. Oi helvi. Niin, kokkeilepa vielä viimeiset metrit täräyttää, miten meidän käy. Mä lähden enää tässä. Harronen aika. Ei vittu, mä lähden enää tässä käyntiin. No mennään sitten tartilla sisään. Ei riitä akku. Riitä nyt vielä sen verran. Vielä vähän. Joo, voi helvetti. Tää laittaa tuo akkukin näköjään latinkin. En tiedä, onkohan tässä nyt joku isompikin vika, kun ja sinne käyntiin pitäis kuitenkin lähteä. Ja nyt tuolla ihan kohtuudella. Vasta tosiaan vaihtoinen hehkut kaverin kanssa tähän ja no niistä ei nyt jo mennyt, ne ei montaa viikkoa kestänyt, niistä on mennyt jo varmaan 1 tai 2 ainakin pimiäksi, mutta ossa nyt käyntiin kyllä pitänyt lähteä, nyt näkee ehkä paremmin tuo remmi.
Ei hyvä. Ei hyvä. Joo, antapa se siinä laatan remontin ajan. Elikkä lähdetään nyt siitä liikenteeseen, mitä mä epäilen. Elikkä se syöttöruuvi on pyörinyt auki päin, niin otetaan tuo pumpun takakansi irti sieltä ja kierretään kiinni päästä ja kokeillaan lähteekö se käyntiin ja säijätään siitä sitten sopivalle se, mitä nyt tässä pystytään ja sitten tuo takakansi paikalle ja testi, eikä se muu auta. Sieltä ensimmäinen. Sitten tuo takimainen tuo. Vielä vittumaisempi. Milloinhan sitä aikostus sen verran, että ei tarvis näitä romuja rapata. Ostas jonkun kolmoskorin V70 Volvo ja kultasen noota ja ei edes hymyisen sui auringonlaskuun. En tiedä. Kyllä kai se 30 tuossa pari vuoden päästä täyttää, niin sitten pitää ruveta jo vähän miettimään. En tiedä, onko sitä siltikin ikuinen lapsi, niin sanotusti. Tää lähti kohtuu kivuttomasti se. Tulee tämmönen tympelä pannoilla tuo kiinnittämä. Lähtisikö se irti? Mä oon perkeleitä tulee öljyäkin. Tätä joutuin muokkaamaan. Tää tulee siihen syöttöruvi päälle suoraan. Niin. Mä en tiedä onko se joku nykimisen esto mikä tässä on alun perin. Se nimittäin tähän tulee semmonen sähkömagneettiventtiili tai semmonen, joka painottaa sitä syötösäätötankua, joka sitten taas liikuttaa tätä suutinrakkia tai elementtirakkia. Mä en tiedä mikä tämä on. Mä joutuin tästä poistaa se systeemi, että mä sain syöttöruvun tarpeeksi auki. Muuten tämä oli eese. Sitten nähdäänkin tältä oikeasta, että onko se vikaa täällä. Elikkä pyöriikö tämä. Ei perkele, tämä kyllä pyöri mihinkin. Onko tosiaan, että se ei oo vikaa tässä? Eikä pyörii, tämä on ihan löysällä. Pyöritetään kiinni päin jonkun verran ja kokeillaan käyntiin sen jälkeen. Oskohan se siinä? Joo, täpä kokeilla. Lähteekö se nyt tulille ja armaseeko ne kierrokset taas tappiin asti. Mahtavaa, kun se ei toimikaan se sammutin kalvo. Ja sehän huutaa kun hoosi annako viimeistä päivää. Silleen käy tukkimassa turbo-imuaukkoa, mutta kokeillaan. Nyt kävi just silleen, niin kuin mä ajattelinkin, että siellä ei ole alipainetta tuolla järjestelmässä, niin ei aattanut vaikka laittaa auvoimen pois. Oli jo tänne ryntämässä sammutinvipua vääntää, mutta kyllähän se sammu. Ei se ehkä niin pahasti enää armassu kierroksia tappita. Suutaanpa vielä vähän kiinnimästä. Olisiko siinä? No nyt taas menee jo liikaa kiinni. Joo, nyt se meni liikaa jo kiinni. Se ei enää pysy käynnissä. Puolikierrosta auki päin. Vielä pikku. Joo vain.
taas pello. Nyt voi pitää saada kiristettyä se jotenkin. Mä kokeilen, jos mä saan puhelimeen kameralla tuolta otettua vilimi. Tämä ei tai mahtu, tämä GoPro tuonne, niin näkee sen kiristysmutteri siinä ympärillä, että se tulee tämä koppa ettei itessä. Se pitäisi tämä koppa käyttää irti, se on niin persistä. Mä en ihan millään kyllä siihen hommaan rupias, mutta pakko kai se on, jos ei sitä saa muutenkaan. Tämä vähän vuntsi. Tämä näyttää vahvasti siltä, että tämä ei taida pakokaasutestistä mennä läpi. No ainakaan ihan näillä säätöillä. Voi kauhi. Sai sen justiinsa kiristettyä tolleen kulmittain siitä. Ei mahu tuo hylsy sinne mutteri ja tuon kotelon väliin käytännössä. Periaatteessa saisiko sorvais ohuemmaksi tuota hylsyä, niin se olisi siihen tehty, mutta sai sen kiristettyä nyt silleen kulmikkaan ihan kohtuutiukkata. Kyllä mä uskon, että se siinä pysyy, mutta kokeillaan vielä, että se ei pyörinyt se itse säätö siinä. Pellaako tämä nyt oikein? Joo, eiköhän se nyt pelaa. Kyllä sieltä on näköjään useampi hehku jo taas pimienä, että en tiedä minkä merkki siellä sitten kestää. En kyllä muista yhtä, että mitkä nuo oli, mutta eikä se pitää laittaa nyt tuo takaisin paikalle ja lähteä pikku testilenkillä käymään sille. Ja mitähän muuta tässä oli? Vinkkari moottori vaihdettiin Simosa velipojalla, kun mä matkalla kävin ostamassa ja se nyt pelaa. Näissähän on se perinteinen vika, että se ruviaa jumittelleen tuo vinkkari, että se meni jo niin jummi, että se ei toiminut käytännössä ollenkaan, vaan nyt kyllä pelaa makiasti se. Se on tahtoo olla tämmöisen vanhansa autossa, että kun jonkun vielä saa korjattua, niin tulee heti seuraava ongelma esille. Ja varsinkin tämmöisessä yksilössä, niin kyllä niitä vikoja aina on. Mulla ei tässä tosiaan on vielä tuo aholainen syöttö käytössä tuo alta kello, että se on säetty melko pienelle, että tuohon kun laittais ahtopaineen tuosta nuin siihen, niin se sitten antaisi ahoalasta syöttöä enemmän siihen, mutta että ei ainakaan vielä uskalla, että sä nimittäin tuo kytkin luista jo aivan hirveästi tällä, onko se nyt vähän reilu paaripainetta, niin se rupeaa 3 4 on luista, että pitäisi se kytkin päivittää ensin. Jospa sillä nyt talven ajelis tuommosena ja kesäksi päivittelisi varmaan se laatikko samalla. Mä epäilen, että tuo alkuperäinen 5-lovinen vaihelaatikko niin aika käsikäisen tehonkeston kannalta tuo vakiokytkimen kanssa. Varmaan autat tuolle vaihelaatikon porille laittaa uutta kytkintä, samalla laittaa sitten CDI-laatikko suoraan siihen, ja jos se rupiais kestää. Perämurikkaa vaihella ja semmoista kesäksi niin pääsee kunnolla kokonaan. Flekti pitäisi asennettaa, sehän se on. Sitä nyt ei talvella kyllä tarvii yhtään mihinkään, mutta kesäksi. Kaikkia pientä puuhastelua on vielä. Ja. Mutta joo, laitetaan tuo paikalle ja lähdetään testaamaan. Nyt olisi kiristetty se mulikka tuonne pumpun perään ja eikä se lyön tulille se ja lähdetään kokeilemaan miten se pelaa, vai pelaako ne ollenkaan. Niinkö palamupuu alla?
siinä lämmetä hetken aikaa. Ja Mercedeshän ei yleensä jätä tämmöstä mihinkään, vaan nyt oli kyse puhtaasti remontista. Ohi, että se vähän toimii niinkö uusi. Vaan mukava taas ajella Mercedeksellä. Kertaa kaikki. Katsotaan niin kohta hirittää kaasupuolella. Saatana, tää on muuten liukasta. Eihän tällä pysty suoraan ajaa. Ei, hyvänen. Ei se perhana vielä vähän isolle. En tiedä kuuluuko tässä videolla, mutta justiin laskee kierrokset. On pikkusen vielä liikaa isolla se, mutta vaikka huomenna käydä säätää sitä lisää. Kelapa tosta pikku pänninkin lähtetä, miten se nyt ahtaa. Jaksaako se ahtaa ollenkaan vai ahtaako se liikaa? Joo, kyllä sillä saa vielä kytkimen luistamaan näköjään. Ei saatana kun luista. Kyllä se on kytkin remontti seuraavaksi. Kytkin ja vaihdelaatikko remontti seuraavaksi. Kuinka kauan tämmönen Vapari 602 kestää tämmöstä rääkkiä? Tuntuu tässä nyt olevan vääntö jo melko reippaasti. Kiertokangekaan sieltä antautuu varmaan ihan hetkellä minä hyväsessä. Joo, kylläpä se tuli Mersu taas tältä erää kuntoon. Saa nähdä toki kyllä, että kauanko se kunnossa pysyy, mutta no, tuleepa ainakin videomateriaalia, kun pääsee rappaamaan. Pitäis tuo seuraavaksi ottaa tuo traktorin lanasta meni se kiinnitystappi poikki työntövarreen. Kiinnitystappi, kun johonkin kiveen se pamahti ja lykkäsin lunta sillä, niin meni poikki se. Ja se pitäis lähteä seuraavaksi korjaamaan. En tiedä kyllä laitanko mä tähän samaan videoon sitä vai mikä tää menee heppa perhana viekkä. Kehtaako tästä ajaa hyvin rauhallisesti ohi? Oikeinkin rauhallisesti jos päästelee. Perhana kun mulla on tuo suora pakoputki tässä, niin toivottavasti se ei vaakko. Kyllähän tuo vissiin vielä tiellä tulee. Apua. Joo, kyllä se tiellä pysyy. Niin, tosiaan traktoriremonttia pitäisi tehdä. En tiedä laitako tähän samaan videoon vai en mä tänään kerkiä sitä mennä kuitenkaan tekkeitä. Pitää lähteä yhdellä synttäreillä käymään ja sen semmoista, mutta kuvata se pitää kuitenkin. Siinä on jonkun verran. Tämä oli niin pieni remontti tällä kertaa Mersussa, että taitaa tulla niin lyhkäinen video, ettei kehtaa edes julkaista. Jos sen laittais sammaan vaikka sen traktoriremontin, no katso nyt.